Mitä vittu on tässä? Mitä? Mitä? Sä näet yksarvisen taas. Mä näin yksarvisen, kun on vastio siellä. Oliko sekin paloposti? No helvetti, mitä puri? Puri? Mä en tehnyt mitään pahaa sille. Se puri mua. Puri mua. Siis, ei mitään, eikö sä tiedät yksisarvisiin, niin niitä täytyy kohdella hyvin. Ei, et sä voi vaan, tiedätkö sä? Et tehnyt mitään pahaa, se vaan puri mua, kun mä en niin nopeasti ohi. Se varmaan pelästyy. Paskiainen purimaa sormeen. Sormeen? Sormeen.